kirjallisuus ei ole oppiaineena mikään uus. Se on vuoden 2004 OPSissa kokonaisena tieto- ja taitoaineena. Vaikka kielitaito on avain oppimiseen ja äidinkielen osaaminen sivistymiseen, aine ei ole väline ainoastaan, vaan myös elämys- ja taideaspektit tunnustetaan. Opetussuunnitelma määrittää, että opetuksen tehtävä on perehdyttää oppilaskielen käyttötapoihin, kirjoitettuihin ja puhuttuihin teksteihin. Toki oppiaineessa on tärkeintä kiinnostuttaa oppilaskielestä, monipuolisesta kirjallisuudesta ja selkeästä vuorovaikutuksesta. Opetuksen tulee perustua yhteiseen ja konventionaaliseen näkemykseen, että kieli on yhteisön keskeinen ja sovitulla tavalla symbolinen. Yhteisön jäsenyys ja osallisuus tietoon syntyvät, kun muistaa ottaa huomioon, että kieltä tulee käyttää yhteisön tapaan. Muut ymmärtävät, kun ei ryhdy sooloilemaan. Äidinkielen ja kirjallisuuden opetuksessa opitaan käsitteitä, joita tarvitaan ajattelussa, maailman kielentämisessä ja todellisuuden jäsentämisessä. Käsitteiden avuin maailma rakennetaan, mutta haluttaessa myös siitä irrottaudutaan. Kootaan osaset uusiin sfääreihin ja kytketään asiat toisiin yhteyksiin. Kun oppilas kielestään kiinnostuu, niin itse kasvatuksen perusta rakentuu ja identiteetti ja itsetunto vahvistuvat, samalla kun ilmaisutaidot karttuvat. Tavoitteena on kasvattaa oppilasta, vastuullinen viestiä ja lukija, joka aktiivisesti kehittää taitojaan ja kokee kuuluvansa yhteiskuntaan. Monipuolisen oppiaineen edellytys on sen laaja tekstikäsitys. Tekstit ovat puhuttuja ja kirjoitettuja, sanallisia ja kuvallisia muodostelmia. Äidinkielen ja kirjallisuuden oppiminen sisältää kielen osa-alueiden ja tehtävien laajan ja kaikenpuolisen sisäistämisen ja vuorovaikutustaitojen harjoittamisen.